Vallan kolmijako-oppi löytyy useimpien nykyisten valtiosääntöjen taustalta. Siinä on kyse ajatuksesta, että valta jaetaan tuomiovaltaan, toimeenpanovaltaan ja lainsäädäntövaltaan. Näin vallankäyttäjiä ja vallankäyttö on helpompi valvoa, ei synny liiallista vallan keskittymistä ja toisaalta kansalaiset voidaan suojata erilaisilta vallan väärinkäytöksiltä. Erilaisia ajatuksia vallan jakamisesta on esitetty jo vuosisatoja sitten, mutta vallan kolmijako-oppi itsessään on peräisin valistusajalta 1700-luvulta. Vallan kolmiossa on kyse siis toimeenpanovallan, lainsäädäntövallan ja tuomiovallan erottamisesta toisistaan. Keskeisenä tekijänä taustalla on Montesquieun teos Lakien henki, mutta hän ei ollut ensimmäinen, joka vastaavia ajatuksia esitti. Muun muassa Niccolò Machiavelli ja John Locke esittivät samankaltaisia ajatuksia vallan hajauttamisesta. Ennen kaikkea taustalla oli ajatus siitä, että näin pystytään toisaalta välttämään keskitetyn vallan haittapuolet, mutta myöskin suojautumaan liian autoritääriseltä hallinnolta. Todellisessa maailmassa missään ei kuitenkaan tällaista kolmijakoa puhtaana esiinny. Kaksi tavallisinta poikkeamaa tällaisesta ovat niin sanottu parlamentarismi perustuvat järjestelmät, joissa lainsäädäntö ja toimeenpanovalta on kytketty toisiinsa. Tällaisessa järjestelmässä esimerkiksi hallitus, jolla on toimeenpanovalta, sen on nautittava parlamentin luottamusta ja hallituksen jäsenet tyypillisesti ovat myöskin parlamentin eli lakia säätävän elimen jäseniä. Toisaalta presidenttijohtoisissa järjestelmissä, niin kuin vaikkapa tämän päivän Ranska ja Yhdysvallat, presidentillä on puolestaan oikeuksia, jotka rinnastuvat vanhaan ajan monarkiaan. Tällainen järjestelmä tai lähempänä tällaista järjestelmää myös aikanaan Suomen tasavaltalainen hallinto oli, kun presidentillä itsenäisyytemme alkuvaiheessa oli huomattavasti enemmän valtaoikeuksia kuin tänä päivänä. Tällaiset valtaoikeudet esimerkiksi voivat olla sellaisia, että presidentillä on valta hajottaa hallitus tai parlamentti, määrätä siis ennenaikaiset parlamenttivaalit. Presidentillä voi olla oikeus pysäyttää esimerkiksi uusi lainsäädäntö. Suomessahan ennen presidentillä oli tosiasiallinen veto-oikeus lainsäädäntöön. Tai esimerkiksi tuomiovallan piirissä presidentillä on oikeus armahtaa rikollisia. Ja niin jos tätä arvioidaan sitten niin suhteessa tähän parlamentarismiin, niin voidaan nähdä, että presidenttijohtoisessa järjestelmissä sekoittuu tietyt perustuslaillisen monarkian ja parlamentarismin piirteet. Siis tällaista puhdasta vallan kolmijakoa ei toteudu oikeastaan missään. Suomessa vallanjako toteutuu seuraavalla tavalla. Presidentti ja valtioneuvosto käyttävät toimeenpanovaltaa, mutta valtioneuvosto on nautittava eduskunnan luottamusta, eli Suomessa toteutuu tältä osin parlamentarismin periaate. Käytännössä myöskin Suomessa pääosa valtioneuvoston jäsenistä on myöskin parlamentin jäseniä. Näin ei toki välttämättä tarvitse olla. Eduskunta, joka katsotaan demokratiassa edustavan kansaa, on nostettuna siis toimeenpanovallan yläpuolelle. Ajatuksena taustalla on nimenomaan se, että viime kädessä valta on kansalla ja kansan valitsemia vallankäyttäjiä ovat nimenomaan kansanedustajat eduskunnassa. Tästä syystä valtioneuvosto on nautittava eduskunnan luottamusta. Riippumattomat tuomioistuimet ovat kriittinen osa vallan kolmijakoa ja käytännössä tämä tarkoittaa myöskin sitä, että esimerkiksi poliittisen johdon valtioneuvoston ja eduskunnan ei tule puuttua tuomioistuinten toimintaan. Tästähän on viime vuosilta esimerkkejä, kun eduskunnassa istuvat kansanedustajat ovat kommentoineet sopimattomalla tavalla oikeuslaitoksen toimintaa. Tällainen ei kuulu vallan kolmijakoon. Jos kansanedustaja on tyytymätön siihen, millaisia tuomioita jaetaan, tai esimerkiksi siihen, millaiset teot ovat rikollisia ja mitkä eivät, niin kansanedustajan tehtävä on muuttaa lainsäädäntöä. Tuomioistuimet ovat puolueettomia toteuttajia tällaiselle ja huolehtivat siitä, että tuomioistuimet antavat ratkaisunsa perustuen voimassa oleviin lakeihin. Toisin sanoen, jos poliittinen johto haluaa kunnioittaa vallan kolmijakoa,
He eivät kommentoi tuomioita, eivätkä pyri antamaan minkäänlaista ohjausta siihen, miten tuomioistuinten pitäisi toimia. Mutta tästä on tosiaan viime ajoilta esimerkkejä siitä, kuinka kansanedustajat eivät ole tämän periaatteellista ja osittain käytännöllistäkin merkittävyyttä ymmärtäneet. Jos tuomioistuinten toiminta ei miellytä, silloin on muutettava lainsäädäntöä, ei ohjeltava tuomioistuin.